alkuun voi tehdä semmoisen testin vähän, että kun tämä auttaa tuonne meidän takalinjaan avaavasti, niin että miten ne sormet tulee tuonne maahan. Ylettääkö sormet lattiaan? Ja sitten kun on tämän tehnyt, niin sitten kokeilee uudelleen, että miten ne oikein sinne menee. Ja muistaa sen, että polvet ei saa mennä takalukkoon. Ei saa työntää tuonne, vaan kevyesti tuohon. No. Ja tuo on semmoinen, minkä sitten kun tätä tekee toistoja useammin, niin huomaa sen ero varsinkin sitten, että se lähtee kummasti ne kämmenetkin menemään sinne lattiaan. Joo. No niin. Sitten olisi vuorossa pallon pyöritys tuonne jalkapohjiin. Ja tässä on ajatuksena se, että tässä ei niinkään vaan tälleen pyöritellä ja aktivoida ja herätellä. Sen voi tähän alkuun tehdä, niin se on miellyttävämpi sitten tuohon reilumpaan käsittelyyn. Eli tässä on niinku ajatuksena se, että me lähdetään noita meidän lihasketjuja avaamaan ihan täältä jalkapohjasta, mistä ne lähtee. Ne menee ihan tuonne meidän kulmakarvoihin, silmien väliin suurin piirtein. Lihasketjut, mitkä sitten saadaan aktivoitua tällä ja se monesti vapauttaa sieltä sitten niitä jännityksiä koko matkalta. Ihan tämän jalkapohjan käsittely. Ja ensimmäinen alue on tämä pottuvarpaan alla oleva luu, mikä tässä on suunnilleen tämmöisellä alueella. Ja lähdetään painelemaan sitä. Eli vähän niin kuin sitä luun reunaa pitkin otetaan sinne sitä venytystä. Painellaan, kierrätään koko se luun reuna sieltä. Ja jos jossain on semmoinen kipeä kohta, niin siihen vähän kevyemmin ja annetaan aikaa sille, että se lihas, mikä siihen luureunaan kiinnittyy, niin se kerkee vähän venyä. Tämä tuntuu monesti pikkusen ilkeälle, mutta silleen semmoinen järkevä kipu siihen, että ei saa lähteä runnomaan eikä niinku liian väkisin, vaan silleen lempeästi, niin sit sitä on mukavampi jatkaa. Ei tule heti ekalla kerralla semmoinen, että en enää ikinä tee. Muutaman kerran kiertää sieltä. Ja jos jossain on tiukempi kohta, niin sitten antaa siihen vähän pientä pumppausta, välillä vähän hellittää ja antaa sieltä venytyksen tapahtua sen lihaskalvon mukaan. Ja se on tosiaan aika iso tuo luu, niin tämän pyörittelyyn menee vähän aikaa. No. Ja sitten voi pienen semmoisen kevennyspyöräytyksen siihen tehdä. Ja sitten otetaan tuo pikkuvarpaan tyvi. Se on itse asiassa yllättävän täällä takana. Että se ei ole tämä pikkuvarpaan ihan tämä tyvi, vaan se nivel tulee tänne. Vähän niin kuin pikkuvarpaan luu jatkuu tuonne. Niin se on siinä. Niin sen kohdalta
lähteä pyörittelemään. Ja samalla tavalla joka kulmalta ottaa minulla itselläni tää on vähän arempi kuin tuo iso varpaan tyvi. Ja minä tykkään tälleen vähän pumpata. Että se aktivoituu se lihaskiinnitys sieltä kunnolla. Taas vielä yksi kierros sieltä. Tuolla on minulla vähän semmoinen arempi paikka, niin minä annan sinne vähän enempi pumppausta. Ja tämä pallo on tosiaan hyvä olla semmoinen sopivan pieni, että se ei ole liian iso, että se oikeasti mahtuu tonne sitten luureunaan ja saa sen jalan piettyä niin kunnossa. No. Ja sitten jos meinaa tulla vähän semmoista vasaravarpasta, että ne varpaat vähän tahtoo mennä silleen kippuraan, vettäytyy semmoiseen koukkuasentoon, niin siihen auttaa hyvin sitten se, kun laittaa tonne jalkapöydän alle näille muiden varpaiden nivelien kohdalle tuon pallon ja pumppaa sinne. Eli koittaa venyttää sitä varpaiden nivelien väliä. Niin tää mukavasti venyttää sieltä niitä ja antaa sinne tilaa sinne. Ne on kuitenkin hurjan vahvat lihakset ja lihaskiinnitykset, mitä meillä tuolla jalkapohjassa on. No. Ja sitten otetaan kantapään vaikka sisäreuna ensin. Eli ei tällainen niinku pohjalle, vaan tämä reuna. Eli se pallo tulee niinku suunnilleen niinku vähän yli periaatteessa siinä. Se on vaan niinku puoliksi siellä kantapään alla. Ja tässä auttaa taas se, että kun pitää varpaat tuossa maassa, niin se saat sen pääpainon piettyä siinä varpailla, tuettuu, että ei tule liian kova paine tuonne kantapäälle, mutta että saa kuitenkin tehtyä tarpeeksi napakasti. Ja tämä on monesti aika monilla tosi arka, niin tämä taas silleen järkevästi ja kunnioittaa sitä omaa kehoa, että ei lähde runnomaan liikaa. Varovasti, mutta napakasti. Ja sitten ulkoreuna.
Ja taas samalla tavalla, että se pallo jää pikkusen sinne niin kuin puoliksi tuonne niin kuin ulkopuolelle. Ja taas sitä painoa säädellä sieltä. Että mä annan niin kuin painoa tälle jalalle. Vähän heijaan ihteeni täältä ylhäältä asti. Ja sieltä koko kantaluun reuna. No. Ja sitten voi vähän pyöritellä ihan kantapäätä kevyesti. Ja sitten ottaa sen kantaluun alle, vähän niin kuin korkokenkä olisi jalassa. Ja siitä liuuttaa sinne luun reunaan, kantaluun tuonne niin kuin varpaiden puoliseen reunaan. Ja lähtee sieltä kevyesti painamaan varpaat maassa, niin se antaa taas säätää sitä painetta siihen. Ja se on aika leveä se reuna sieltä. Tuolla on miulla näköjään tosi tiukka. Sinne vähän hidastetaan silloin, kun on tosi tiukkaa. Ja annetaan sinne kevyyttä pumppausta ja venytystä. Nämä tuntuu aika imakalle, mutta semmoinen niinku opetella vähän kuuntelemaan, että mitä se keho oikeasti niinku sieltä ottaa vastaan ja sen mukaan tekee. Ja sitten kun on tehnyt vähän enemmän, niin sitten siihen voi antaa sitä painoa ihan reilusti. Ja antaa aina vaikka hetken ihan vaan olla. Noin. Ja sitten voi vähän rullailla sieltä. Kiitos. Kiitos tästä jalasta nyt tämä. Tuolla välissä on näköjään minulla tosi tiukka. Mä otan siihen vähäksi aikaa. Eli minulla on tuolta kohi on aika napakka, niin mä otan sinne pikkuset painallukset. Noin. Ja sitten otetaan toinen jalka. Eli taas lähtee sieltä pienestä pyörittelystä. Vähän ilmoitellaan sille jalkapohjalle, että nyt lähtee. Tän voi tehdä myöskin istuallaan, mutta se tahtoo olla, että siihen ei sitten oikein saa ihan tarpeeksi sitä painetta. Mutta että jos tuntuu hankalalle tälle vähän niin kuin yhden jalan varassa olla, niin sitten ottaa vaikka jonkun tuolin tai jonkun pöydän reunan, mihin nojata pitää kädellä ottaa tukea. Eli sitten otetaan pottuvarvas, eli iso varvas. Ja sieltä lähdetään taas pyörittämään koko se luun. Se on aika iso se rinki, mikä siellä on. Eli se tulee näin isona. Ja sieltä katsotaan, mistä tuntuu niin sanotusti mukavimmalle aloittaa. Ja sieltä taas ottaa vähän sitä luun reunaa, niin luun reunoihin kiinnittyy ne lihakset.
Ja tässä on hyvä tosiaan pitää se kantapää aina maassa. Niin silloin sitä pystyy säätelemään sitä painetta tonne mihin haluaa kohdistaa sen venytyksen. Vähän meinaa minunkin vetää hiljaiseksi. On aika arkoja kohtia. Ja sitten pikkuvarpaan. Ja taas sieltä tarpeeksi etäältä, että se tulee se pikkuvarpaan nivel sieltä. Vähän nousee ylös. Ja sen ympäri. Ja sitten voi ottaa taas sieltä ne muiden varpaiden väliin nivelten venytystä sinne. Tämähän on hyvä tehdä jo ennen kuin niitä on niitä koukkuvarpaita. Että ne meidän kappeet kengät tahtoo tehdä sen, että ne menee vähän läjään nuo varpaat. Ja kiristyy tuo jalkapöytä. No. Ja sitten otetaan taas nuo kantapään reunat. Jos se tuntuu, että käy vähän tänne tukijalan, että se meinaa väsyä, niin sitten vähän siirtää painopistettä vaan. Ja vaihtaa vähän kohtaa. Ja sitten otetaan ulkoreuna sieltä. Ja taas vähän sille, että se pallo on pikkusen niin kuin sieltä reuna ulkopuolella. Että sinä näet sen pallon, että se ei mene ihan sinne kantapään alle, vaan se jää oikeasti siihen, niin kuin siihen reunalle. Nyt se kiinnittyy siihen kantaluun reunalle. Ja sitten voi ottaa taas vähän sen korkokenkä
ajatuksen ja pienellä painolla liuuttaa se sinne kantapään varpaiden puoliselle reunalle, etureunalle. Ja sieltä lähtee taas varovasti vaan antamaan painetta sinne. Varpaille paino, niin saa vähän säädettyä paremmin sitä, että ei tule liian kovasti, mutta että saa kuitenkin tarpeeksi napakasti sinne sitä venytystä tehtyä. Otetaan vielä takaisinpäin. Ja tämänkin, jos saa tehtyä aina vaikka kerran päivään tai muutaman kerran viikossa, niin sen kyllä huomaa, että kyllä se vaan kuule toimii. Tämä auttaa tuonne ristiselän alueelle ja niskat ja kaikki. Tämä on semmoinen vähän tosi laajalle vaikuttava lihasryhmäketju. Tuo meidän takalinja lähtee sieltä aukeamaan. Noin. Ja sitten taas vähän pyöritellään. Vähän kiitellään, että kiitos, kiitos. No. Hyvä. Noin. Kiitos. Semmonen tällä kertaa. Ja tätä tosiaan tehkää aina kun vaan yhtään tuntuu, että vähän jostain kiristää niin selästä. Niin tämmöisellä auttaa kyllä pyörittelyt. Hyvä. Kiitos.